Nämähän ei enää väjää. Mutta en tiedä mihin tuo putki menee. Ja sinne on johonkin tehty tuonne kivikaivo, mutta ei väjää. Ja sama homma täällä. Joo, putki tukossa. En tiedä mihin se menee. Se lähtee tuonne päin tuonne. Mutta vetään tästä uusi. Tuonne. Olisiko tuolla alla joku kaivo? Ja tuolta kanssa. Tähän mä kaivoin tämmösen kolon. Sinne tulee saavi väärinpäin ja vähän kiviä ja tuommoinen. No itellä on tuommoinen 210 litraa. Siinä nyt pitäisi jonkun aikaa kestää ennen kuin se täyttyy, jos ei noita rännejä ja tuommoisia putsaa, niin sinnehän menee kaikki sieltä havut ja tämmöset. Mutta joo, laitetaan semmonen tuohon ja takapihalle sama homma. Tuommoinen hyvä hiekkakerros se kyllä immee. Nyt on satanut vettä niin paljon, että joo, laitetaanpa vähän kiviä sinne ja kaivopaikalle. Ensin tämmönen suorakin kannas vähän tänne pohjalle, ettei nousu muta ylöspäin. Niskataan tänne. Nyt voidaan kivillä täyttää näitä sivuja. Tänne reunoille voidaan vielä laittaa kankaat. Kivet ei ihan täytetty. Nämä reunakivet käyn. Tehdäänpä putkelle kolo. Jaha, joku ammuttiin. Entinen putki on katkaistu tuonne. Otanpa, otetaan tämä. Tämä pitäisi tukea nyt jotenkin. Tänne. Tuohon se pitäisi saada. Eli tästä lähdetään sitten kaapaloon. No niin, siinä olisi putki paikallaan. Aika hyvä lasku on tässä. Siinä on noin 4 senttiä metrille varmaan. Joo, tehdäänpä tuohon reikä tällä. Siellä olisi putki sisällä. Mukava homma. Saan nämä nurmikot takas kohdille. Tuohon onkin mukava tosiaan. 15 senttinen betoni ainakin tuossa. En tiedä miten tonne saa kaivettua putkeen. Mikä tuolla nyt on? Aika tarvitse lappu. Onko mulla on? Toista. Ei. Eikä se auto pätkyttää tämä halaki tästä. Ruvetaan olemaan lähelläkö.
Tai jo tämän lippata ja tuota. Otetaan tällaista hiekkaa. Se on vain just kankaita ees. Ja tuossa putki siinä ja siellä toinen pää. Tuo vaan pitää ruveta tuo reikästi tökkimään täyteen tota hiekkaa. Siinä on pätkä putkia. Sieltä tulee. Hyvä lasku on tässäkin. Muonakkelin tuonne palaamiksi ja hiekat pitäisi viedä pois, eli tuotettava lumikola. Ei vieläkään ole kottikärryjä, mutta jospa tähän saisi sitten takapihalta nurmikon ja sitten nuo vielä kivet laitetaan tuohon ympärille. Aina sitten ei tuolla mukulakivillä tee mitään, mutta siihen jotenkin ympäriinsä. Mitähän riittää. Melkein alkaa olla jo. Tuosta meni se putki. Tuossa on se kaivo. Vielä olisi pikkusen tuohon. Pikkuläntti. Sitten laittoin tommosen tuplamuurin tuonne. Loput kivet vaan nakellaan tuonne. Niitä on vielä aika paljon. Kyllä se sinne on vähän. Loppuu vaan aika. Ja nyt sunnuntai ja kello 7 illalla. Vielä jos nuo sais loppuun, niin sitten olisi etupiha ihan hyvä. Melkein. Joo, eihän mä ite keksinyt, että tuonne vaan nakkelee nuo loput. Mulla yleensä pitää olla semmonen järjestys ja jonkunlainen muoto tai linjat oikein, mutta kyllähän se oli näin helpompi. Ei tarvinnut ruveta lattoa mitä tuonne. Eikä lähteä viemään kaatopaikalle. Kyllä se kun nuu kasvaa tuosta, niin kyllä se on hyvä. Rupiaan tää olla melko loppuun, mutta niin ja tuohon äskeisen niin autotallit ja tämmöstä ei kuulu siihen järjestelmällisyyteen tai tämmöiseen. Ne on just siellä missä pitää. Vielä vähän. Joo, siihen tulisi takapiha. Putki ja sinne kaivo. Nyt siellä olisi tuommoinen 70 litraa saavi. Täytetään ympärystä vielä kivillä ja kangasta vähän päälle. Tämmöstä, niin sieltä se pääsee sitten vesi tuonne. Kyllä. Mutta kiviäkin on jonkun verran. Vielä on lisää tuolla, niin nehän saadaan tuonne hukattua. Hyvinkin. Joo, siinä on kaivoja. Melkoisella laskulla putki, varmaan 10 senttiä metrille. On ainakin tarpeeksi alla. Ei muuta kuin täyttö siihen. Nyt on tullut aika hyvin vettä jonkun aikaa. Pikkusen on tullut siitepölystä, mutta kyllä se sinne menee. Mikähän se tuo toinen kaivos on? Ai että se on hyvin. Entä tuo takapiha? Sinne se meni. Hyvä homma. Joo, semmonen huono puoli tässä on, kun näin tekee, niin näyttää siltä niin kuin ei olisi tehnyt mitään. Se vielä tuosta tasoittuu. Ja etupiha. On.
Pikkusen eri väristä tuosta vielä, mutta kyllä se siinä.